Давай, давай! Oi, vamos gravar Sofia. Mira, mano, TikTok. Давай, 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 давай. Pane selga, putt. Suurta niin kaadis. Pane selga. Давай, давай. Понюхай, сука, найди. Все заебись. Все заебись. Иди нахуй тогда. Ma ootan video peale. Jätkal on niin pieni vastaan sitä, se karvoin koittaa peitellä sitä. Mäikeessä on se näyttän oikeeta vastaan. Aismaispoliisit, jollain kuulla ne on niitä vastaan. Aamulla näytän äänellä kun tyhmät on vittu kun kännissä. Sikka vittu! Sikka vittu vielä tappaa! Ais, löi maa! Löi maa! Ais! Vittu! Vittu! Joo. Jääkäinen silmän herra oli.
Anna mind. Vaadake ära. Vaadake edasi. Mida vittu? Sa oled ikka nii loll, mees. Sa oled ikka täitsa debiil. Puhelin.